Terve vaan heitä kaikille ja tervetuloa mun vlogin pariin. Tänään me lähdetään tuonne kissojen yöhön. Mä lähdin vähän kiireellä tuosta junalle ja mä unohdin puolet tavarasta kotiin. Tässä me lähdetään Sanna kanssa metrolla kohti Kalasatamaa ja eksyttiin Redin kauppakeskukseen. Löydettiin portaat, jotka oli siinä toisen portaiden viessä silleen vähän myöhemmin. Nyt me sarvuttiin tänne Korkeasaareen ja meidän muu porukka on vasta matkalla vähän myöhemmin, niin lähdettiin kiertelemään tässä itseksemme. Käytiin tossa sitten kengurkujalle, oltiin menossa ja katsottiin samalla juttuja ja löydettiin pari oravaakin tosta. Noin, mentiin Borealian lävitte tässä ja sitten nähtiin näitä maroja ja emuja ja kaikkea muuta kivaa tossa matkalla. Sitten mentiin sen kengurkujalle. Kengurut oli jälleen todella söpöjä. Käytiin katsomassa noita reikinkukkoja, siellä oli pari pentua poikasta. Sitten hiiri kiipeili tuolla noin ja sitten täällä oli pieni kettuperhe, siellä oli pari uutta kettua. Tossa on Sanna, moikka! Odoteltiin tosiaan meidän loppuporukkaa ja jatkettiin sitten tästä eteenpäin. Huulipekarit nähtiin ja sitten käytiin tuolla Amazoniassa. Siellä oli paljon kaikkia kivaa, kuten nämä kirpparit ja kaimaani. Sieltä oli tietysti näitä meidän hienoja aksolotleja. Sitten siirryttiin tänne Afrikasian puolelle ja kattokaa tätä söpöä pientä liskoa, se oli niin ihana. Sitten oli täällä näitä muista nimeä, mutta kuitenkin mangusti nähtiin. Nämä oli ihania. Tää yksi katteli meitä sille, että mitä te teette. Ja nämä muut vaan niinku hengaili täällä näin. Niitäkin oli poika siellä kesällä. Sitten ihana leopardikekko ja sitten täällä on niluja, joita mä hoidin. Tiikereillä syntyi tuossa viime viikolla 3 pentua, joten tässä on synnytysvideo. Sitten mä käytin katsoa karhujen ruokintaan. Näitäkin mä hoidin silloin aikanaan, niin oli ihana nähdä näitä pitkästä aikaa. Sieltä napattiin ihan lihakentti itselleen. Sitten käytiin katsomassa Visentei. Nämä oli veti oikeasti sikeitä siellä. Ja sitten oli näitä, en muista mikä taas niiden nimi oli. Apinat miettii mitä ruokaillaan. Ja sitten tähtiin leijonia, me ei ole näitä nähty oikeasti pitkään aikaan. Kissalaaksossa oli hirveä ruuhka, kun tiikereiden ruokinta oli tulossa juuri. Ja me nähtiinkin tässä tää urostiikeri. Naarastiikeri oli pentujensa kanssa sisällään, eli pääsee vasta muutaman viikon päästä ulos ulkoilemaan. Sitten oli punapandat, he nukkuivat täällä hämärään asti. Sitten nähtiin näitä leopardikissoja, odottivat siellä ruokaa hyvin innokkaasti. Sitten oli metsäpeurat, oi vitsi, tuolla Maxilla on niin komeet sarvet. Sitten oli näitä, en muista enää näitäkään nimiä. Sitten käytiin katsomassa tämmönen vesishow, joka oli aivan uusi. Tää oli upeeta, ne soitti kaikkiin noita kissoihin liittyviä biisejä, kuten Eye of the Tiger, sitten oli Disneyn Everyone Wants to Be a Cat ja niin edelleen. Oli oikeesti niin upeita, että siinä oli tämmönen hieno teema ja tää esitys oli aivan mahtava. Sitten lähdettiin katsoa pimeällä näitä kissoja, nähtiin metsäkissa tuolla ja sitten punapandat oli herännyt. No niin, söpöjä mun lemppareita, en kestä, kattokaa sen naamaa. Sitten lähdettiin kiertämään saarta, koska ei päästykään normireittiä pois ja kierrettiin sitten koko saari, katteltiin näitä valoja. Oltiin vähän epätoivoisia, että koska me päästään oikein parkkipaikalle. Ja täällä on niin monta valoa, kun oli Amurdin leopardeja vielä luonnossa. Ja elikkä niitä oli 100 kappaletta sytytetty, en muista paljon niitä oli viime vuonna. Sitten oli tää hieno taideteos, mikä huhti pimeessä. Sitten oli hienoja kuplajuttuja ja sitten olikin seuraava päivä lähin kotia kohti. Tässä on muki, jonka ostin, olen kattonut sen perään tuossa koko kesän ja olin niin onnellinen siitä, että nyt se oli vihdoin mun. Mut hei, kiitos kaikille, kun katsotte tämän vlogin. Me nähdään ensi viikolla ensi videoiden parissa ja ensi vlogien parissa. Moikka!